on ilma ja pieni. Ihan kuuma, vittu sisällä 30.9. Kolme neljävis tuo näyttää, nyt on kyllä... Sehän on... Kello on varttiavalle 4 päivällä tuo nyt näyttää, vittu... Tuo kello on nyt vierillaan. Vittu kello saatanaa! Vuotteesta se on nyt huomannut parhaiten, miten se paino on lähtenyt, kun tota... Nythän minä keväällä, kun ostin ne yhdet farkut. Farkut, ja minähän joudun niihin vyönniin ostamaan tässä yhdessä vuodessa, mutta nyt ne on niin teiltä ne housut jo, että ei. Ne on heitettävä pois. Nyt minä sitten toiset parkut, vanhat parkut otin Kuopista, niin näistä parkusta ennen viime kesänä sopinut ennen kuin 2 nappia kiinni, että 2 ylintä nappia ei mennyt ennen kiinni, ja nyt mennään vittu täysin jalakka ja tuota käsikin mennään vielä tuohon pyytäjän väliin, että siitä on useampi sentti saatana lähtenyt. Vyötäly tota vaan, että kyllähän eihän sitä voi kun itsensä syyttää, että sen pääsi näin tapahtumaan sinä vuoden aikana, mutta se pitää muistaa, että minkä takia tähän, kaikkihan nyt ei tiedä sitä, kaikkihan nyt ei uudet katsojat sitä tiedäkään, että nyt jos ei videota niin kuin alusta pitää ole kahtanut, niin ne ei tiedäkään tätä juttua, että minähän on tällä urheiluksilla niinku vuosia ennen tätä tupettamista joka päivä urheilu, mutta siinä kun sitten kävi niin, että minä mulle kun menen sen lopun pistämään sen firman jäähin ja sitten kuoli oma tuo entinen koira kuoli siinä samalla, niin siinä tuli semmonen ennen tupettamista just niin tuli semmonen paria kuukautta ennen, niin siinähän tuli sitten kun näin kävi, niin tuli semmonen pikku masennusvaihe. Masennuin siinä ja jotkut ihmettelivät löstääkin, että no minkä takia sinä masennuin, no en tiedä, että meni työ ja koira, niin minkä takia se nyt ihminen masentuu, että niin siinähän se tuli sitten niinku tavallaan stoppi sille urheilulle, että se ei kiinnostanut mikään, ei hevoa silloin ei kyllä, täytyy sanoa, niin ei kiinnostanut kuule mikään, että kaikki jää. Että minä vaan olin. Ja sitä masennuksesta, sitten kun olen mennyt semmoinen parisen kuukka tai 3 kuukka, tai silloinhan minä aloitin niin kuin sen tupaittamisen. Eikä minua siinä alaku aikana, kun minä tupaitin, niin minua silloin kaikki kiinnostanut mikki. Että minähän jopa olutta ja olin ja Mutta siinähän se pikkuhiljaa, josta nyt tuossahan tupa, jos sitä alusta pitää videota katsoa, niin se pikkuhiljaa alkaa niin kuin siinä vuoden aikana virkistäytymään ja näin. Ja silloinhan minä yhdellä videolla sanoin siinä, että sitten minä olen vasta kokonaan, niin silloin mulle tuli vasta siivet silleen lopullisesti, kun minä saan sen urheilun takaisin, että se on niin tärkeä se urheilu ja se saa painottaa minua niin paljon urheilu, niin se tuli vaan takaisin. Ja minähän tiesin tuossa vuoden aikana sen, että paino on nyt noussut sen tietyn verran ja mutta minä tiesin myös sen, että jossain vaiheessa mulla tulloo inho itteni kohta, että kun sitä on turvannut kuin pullataakina, niin jossain vaiheessa tulloo se inho ja se homma loppuu ja se tulloo se urheilu takaisin ja niinhän siinä kävi. 2004 joskus, niin minähän olin vielä pahemmassa kunnossa, että mitä mulla nyt kävi ylimmillään painot, niin siinä on ollut vielä silloin 2004, niin siinä on ollut vielä niin melkein 10 kiloa lisää pieni. Ja silloinhan mulla niin kuin alkoi sillä aikuisella kunnolla urheilu. Lääkäri sanoo mulle, että se on nyt semmonen homma, että sä oot läski. Minä sanon sen lääkärille, että katsottapa saatana, kuka on läski. Ja silloin minä kesällä, se on kesä, silloin kun minä aloitin sen touhun ja minä vein 20 kiloa kesässä pois. Ja siitä lähtien minä olen sitten urheilin päivittäin, joka vitun päivä. Siihen päivään asti nyt kun
kuoli se koira. Ja... Elikkä tuo on nyt se ainut vuosi, kun tuo tupettaminen alkoi, niin että minä en ole niinku urheilu. Tämmönen on niinku tämä tarina tosiaan, ketkä ei sitä tiedä ja näin, niin että en minä niinku pysty metästä on lähtenyt urheilemaan yhtä äkkiä, että se on niin syvällä minussa se urheiluhomma, että ja mulla on niin suuri intohimo siihen urheiluhommaan ja näin poispäin, että se ei niinku... Mutta näette, jos mulla ei olisi ikinä sitä urheiluviettiä tullut ja näin, niin tuota, minä voisin olla jopa haavassa. Koska se meno oli silloin nuorempana vielä parikymppisen semmoista, että minä olin joka viikonloppu putkassa ja näin. Ja joka viikonloppu kännissä, niin tuota, se saattoi jopa pelastua minut kuulla. Ja kun ei viina, ei... Ja silloin minä join parsin niniksi ja silloinhan minä join paljon just kirkkaita viinoja ja ne ei kää mulle. Eikä kirkkaat viinat, että tota, mulla sekkoo pian kyllä ihan täysin niistä, että minä olen sen tiedostanut ja nykypäivänä minä en ole niitä vuosin kirkkaita viinoja juonut. Jos minä juon, niin minä juon sitä olutta. Tai Bacardi on toinen mitä rommi. Siitä pystyy tolokussa, mutta näin pois päin. Mutta mitenkäs teillä sillä ruudun toisella puolella on mennyt tässä? Pitäisikö meidän keksiä tässä joku semmonen pikku leikki vaikka? Semmonen piiri pieni pyörii leikki tai joku semmonen pallotteluleikki. Pitäisikö meidän semmonen keksiä kaikkien yhdessä? Palautettaako joku yhteislaulu yhdessä? Vaikka Piippolan vaari, olisiko se hyvä laulu? Piippolan vaari lauli taalo, hiiola hiiola hei! Vaari se nussi sikojansa, hiiola hiiola hei! No niin, Brunokki tuli siihen mukaan laulu. Hiila hiila hei! Piipulo vaarilla oli laulu. Hiila hiila hei! No niin, muukku on pystyssä nyt loppu leikit. Nyt pitää Bruno nyt. Nyt loppuu kyllä leikit, kun on munakki pystyssä tuossa. Joo, nyt on leikit leikit. Joo. Siitä sä joo lupaa. Pyykkiä tos pesee. Tänne piti sitä rahkoa. 2 euroa. Joku vittu. Joku, miten jos mä nyt? Saatana nyt. Vittu nyt näitä vehkeitä saatana. Noin se lähti vielä. Pottu vetää kannikkaan. Pottu vetää saatana. Nyt lähdetään helvettiin. Sitten voisi lähteä tuossa kohta iltalenkille. Iltalenkille ja näin päin. Tässä joutuu kaapossa, tuossa pitää yksi keikka tehdä tuossa vuoteosastolla käydä viemässä poika luolta. Mulla on kato tämmönen laite, niin mä sekoittaa tämän konnen, niin tällä voittaa. Niin, se on tämmönen. Se huijaa tätä koneetta, kun mennään se kautta. Hyvä pitkä. Oh. Vittu varmaan se mummo. Mummo, joka on minun vieressä, niin luulun oikeasti, että minä huijan tällä. Minä sanoin, että tämä kamera on semmonen laite, millä minä pysyn huijaamaan tätä pelikoneetta. Varmaan meni kertomaan kassalle. Varmaan tästäkin tullut poliisi-ilmoitus. Syyte. Vattu joutolinna! Nyt joutolinna! Nyt tuli linnareissu. Vattu koira on huijannut pelikoneita GoProlla.